jos mummo on ollut Matilda mummo, niin vasta sairas sillä. Se oli sairaan. Se oli pitkä, se oli kotkatuksilla, ei sota-aika tuli koko älytön yskä. Ja se ryki ja ryki ja ryki ja kovat pakkaset oli. Sitten sille tuli keuhkoreppeen. Aika. Sitä hoidettiin. Tuolla Kontioniemessä hoidettiin. Tiellä asuitte sillä. Niin joo. Niin. Yläkerä. Oliko se Akseli ukki sitten kuollut? On. Ja sitten sillä se anemia, mutta ei se anemia silloin vielä, enkä tiedä onko sillä ollut silloin. Tai jospa se on ollut ja se on vienyt sitten niin huonon kuin tuon muuten. Ei, kun se yskä. Ei, sillä, ei se muuten ollut huono kuin sitten se siitä ties pois ja oli vielä töissäkin ja sitten tuli se anemia. Sehän se vei. Eikö ne sitä sanonut millä kurriin sitten? Oishan ne suona. Mut se ei. Ehkä. Minulla on vielä tallessa se sairaalan. Paperi. Niin, kun lääkärin lähete oli. Se oli passitus sinun sairaalan. Niin, että olisi pitänyt. Mut ei ollut tämä sairaala, kun se oli kaupungissa tuo ihan puutalo sen sairaalakaudella. Joo. Ja Tanttu oli sinne vielä lääkäri. Onpa nimi. Inkeri Tanttu. Joo. Ja ei lähtenyt. Minä muistan aina sen, kun se Anneli syntyi tammikuun 21. päivä. Ja äiti piti sitä sylissään ja nukutti iltasellakin sitä Annelia. Piti ja oli oikein sitten. Se tiesi itse, että hän on hirveän väsynyt. Eikö se ole niin, se tekee ja päähän koskoo. Ja. Niin, ja kun se kylmi, se aina kylmi. Jos minä vaikka mitä ruokaa aina laitoin, niin sanoin, että sitähän voisi syödä semmoista. Kun minä saan valmiiksi, no eihän voi kasvaa. Niin se ei ole niin väsähti sitten. Ja se näki, että kun minulle on se äiti, se on minusta niin hyvä. Vielä tänäkin päivänä sanon, että minulla oli niin hyvä äiti. Ja se oli ihan kuin mulle kaveri. No yksinnäkö se oli sitten, kun siellä läksit sinne Kellokoskelle töihin? Ei, vai oliko... se oli aikaisemmin. Ja sitten se sanoi Toivolle, että hän haluaa lähteä sinne kotiinsa. Mutta Toivo lähti sitten viemään. Se näki, että minä olin jo kärsin siitä. Minä muistan, Viljukin oli vielä meillä silloin tuolla, kun Anneli oli pikkuinen vastasynti. Niin minä vielä sanoin silloin iltassa, kun yöjunnan lähtivät, että kuule, herätänkö minä Viljun, sanotko se jotain sille? Niin sanoin, ei, anna vain lapsen nukkua, kuule niin lähti ja minullekin vasta kirjeessä kirjoitti, että siinä oli, että eihän äiti ihan kaikki ne ole, että ei lähteneet takaisin. Tuntui, että se on hirveä se elämä. Tuntui, että siitä ei se leviä mihinkään, kun se oli kaikki kaikessa. Ja eihän se vanhakkaan ole ollut. Eihän se vanhakkaan ei, ja minä olisin sen eteen tehnyt vaikka mitä. Ja silloin kun oli, kato, kun se on ruuastakin silloin pulaa ja kun se on tuolla Kontioniemessä, niin joka ainoa pyhä minä kävin sen luona ja vein aina sille jotain. Milloin, kato, kun sitä ruuasta on huono tiukka, niin minä vein aina semmoisia pieniä kukkoja tuolla osuusteurastamon eineskeittiölle niitä tehtiin. Pientä kukkoja aina. Sitten minä yhden kerran jäin sinne potilashuoneeseen yöksi, mulla oli niin ikävä. Niin kuulen, siinä oli kaksi naista. Niin ne otti kuule mulle paettian sieltä jostain. No, niin. Ihan salaisesti oli yön potilashuoneessa. Niin. Mutta oli niin hyvä, että kun sai olla niin. Siellä. Ja minä aina niin toivon, että kun se, en tiedä miten se oli, mutta
Se oli kyllä niin hyvä, että ei ne uskaltanut mulle sanoa heti, että se äiti, minä arvisin, minulle aavistus käy siinä. Ja minä olen ajatellut monta asiaa, että minä olen aavistus mulle aina sanoa sen. Se oli perjantai-päivä, oikein kova pakkanen oli silloin maaliskuun lopussa. Ja minulle oli tulossa paketti postissa. Ja silloin joen yli pääsi kulkemaan tuonne, ja tuossa oli rantakaula täällä puutalossa täällä päin rantakattua, oli postitoimisto. Ja minä kun niin varoitellakseni kävelemällä joen yli sitä tietä menin sinne rantakaulinen, niin siinä joilla arvittaa, että jos se on äiti kuollut, niin kyllä se on jäässä. Tämmöinen ajatus. Ja otin sen paketin postista ja menin kotiin ja se oli vielä sauna ilta ja Toivo oli eteenpänä jossain töissä. Ja se Vänskä Iita, se talonomistaja, sanoi, että lähdet se Aune saunassa. Mä sanoin, no en mie nyt voi lähteä. Mulla oli sellainen ikävä olo, mistä en mie nyt tähän sauna. Ja aamusella ennen kuutta jo oven koputta, kun ei silloin ovien lukossakaan tietty. Sieltä äitin kohta se Martti tullut. Heti kun sen minä näin sen, niin se on minun äiti kuollut. Se on viimeisenä 12 aikaa. Sanoi mummo, oli sanonut, että ei uskalla sinne erimottoa muuta, kun se pitää käydä sanomassa. Sanoi, että se saattaa se lapsikin jäädä hoitamataan. Se on, kyllä se on mulle, se oli niin hyvä. Mie olisin sen eteen tehnyt vaikka itse. No ei se vanhakaan ollut, kun on kuollut. Ei. Se oli ihan mielellä niin kuin sellainen hyvin lähtenä. Mie ei ollut ketään niin lähtenä. Silloin kun se koulun jälkeen läksit sitten, asutteko työ jo Joensuussa silloin, kun läksit sinne Kellokoskelle töihin? Joo. Milloin se muutti sitten se? Joko, no onhan se ollut. Vai sen ukin, Akseli ukin työnkö perässä ne muutti tänne sitten? Ei, kun se on kuoli siellä Korpivaarissa. Joo. Heti sitten lähdettiin. Ja sitten siellä läksit sinne töihin? Ei, kun ennen mitä töihin sinne lähtenyt, kun harjoittelin. Joo. Niin ne antoi vaan sen ruoan ja asunnon sitten sieltä. Joo. Ja yösiä. Saiko sieltä sitten ammatin tai? Oli, sitten olisin kouluun joutunut. Ja... Niin sairahoit. Se ei enää Tiesitkö se siitä, että se prinsessa oli siellä silloin, kun menit jo sinne sitten? Aine haasto sitten siellä ja näytti. Ja se laulu aina sieltä parvekkeen. Ai jaa, mitä se laulu? Se aina sellainen valakoinen puku. Ei se silloin vielä niin vanhakaan ollut. Silloin se hyvin laulu. Se on ollut kaunis laulu. Laulu sieltä ja sitten se yksi mies aina käy sitä kahtomassa se, olisiko se ollut sitten se entinen mies. Niin. Niin tuossa se mies kulki sitä puistokäytäviä hiljaksi ja se siinä valakossa puvussaan sieltä parvekkeelta oikein kaunilla äänellä laulu. No eikö se tolkussa sitten ollut? Mutta eihän se sairaalasta päässyt mihinkään, jos se on hyvää tehnyt muille, että se vaan muille. Kyllä, se tiesi sillä kylällä. Ai joo. Sehän käy niitä hierokin aina hartioitakin, kuka tarvitsee. Semmoinen hyvän tuulinen kuitenkin. Niin. Mistä se lies ollut sitten kotoa? Se, ihan kun se on Savosta. On se paikkakunta, mutta Savosta se oli se. Joo. Juttelko se muuten ihan järkeviä ja muita? Kyllä se oli semmoinen, mutta kyllä sillä aina sitten vippasi se. Vippasi. Niin, mutta ei se ollut semmoinen aggressiivinen. Niin, mutta kun sille koettivat kaikki lääkkeet.
kun kaiken muailemassa oli sähkösokit sai ja kaikki. Oliko se ollut pitkään sitten ihan nuoresta asti? Se nuoruus, ikä, nuoruudesta lähti. No hyvä. Eikö liian sukulaisia sitten ollut? On sillä ollut niitä veljiä ja onko sillä siskojakin, mutta ainakin veljikin oli. No prinsessaksiko ne kuhtu sitä ihan siellä? Eipä se siellä kotona. Kato sitten, ne kun muuttivat pois. Sehän oli Helsingissä asuu kanssa. Joo. Oli se. Mistä lii sen prinsessan nimen sitten saanut? Mitähän se nyt tuli? Vai itsekö se sen keksi? Eikö se itse ole? Onko se niin katoa sen kirjan? Katoahan kun se ehkä. Siitähän sen näkyy. On semmoista. Me luulin, että se on ihan niin kuin fantasiatarina, joku ei, vaan puhuu tarina jostakin, että ei se noin totta ole. On se ihan olemassa ollut. No, me en ole sitäkään kohta. No siinä on nimi, että se on prinsessa se. Niin itsekö se itsensä sitten prinsessaksi tulee? Vai oliko sille semmonen mielikuvitus sitten? Se vaihtui aina sitten, se on, että minkä prinsessa, mutta... Ai. Kyllä se on, ja se aina, mitä käsistä, se on kyllä aika käteellä. Mitä se? Se on siellä jossakin tuolla. Niin asuuko ne lääkärit sitten kanssa siinä samassa vai kävikö ne vaan? Joo. On se. Kun nehän siinä elokuvassa siinä puhuu siitä, eikö se yksi lääkäri sanonut, että antaa sen olla mikä on? Niin, että ei sitä saanut. Se, ne siellä puhutteli sitä, mutta joskus se ei tykännyt, että... Ai jaa. Niin. On se sekin elämä ollut. No on. Se eli vanhaksi. Ai jaa. Niin. Se joutui siirtivät sitten tuonne... Ei se Kellokoskelle kuollut, se siirrettiin tuonne... Ja Helsingin lähellä, mikä se on, ihan lähellä Helsingin. Tääkin on lähellä Helsingin Kellokoski. Ne siirti tuohon. Mikä se on se sae? Lapinlahtiko se on Helsingissä? Ei, se on Kuopiossa, tai eikö se Lapinlahti? Neuvonniemi. Lapinlahti on Helsingissä on ihan Lapinlahti, Lapinlahden mielisairaala. Ei se ollut se. Kun se oli tuo, siellä oli vielä tuo Laasso, sen maailma oli hoitajana. Joo. Mikähän se olisi?
Mikähän se olisi se paikka? Mä nyt muista se. Vanhuutenko kuolla sitten? Niin. Mikäs kumma se on? Mie en ole lukenut mielestäänkin. Se minulle osti tuo Reetta. Joo. Sen kirjan. On se varmaan ollut hauska persona. Siellä on montakin. Ai se sitten sanoi, että eihän ole prinsessa. Jos, niin. Ja loppujen lopussa sanoi, että eihän mikään prinsessa. Liekka hullu ollut olemassa. On se ollut. No enpä muista. Joka tapauksessa on se. Seijakin niistä ei mohti kahtoa, onko se? Joo. Senkin sitten jäi kahtoa. Miekki olisi halunnut kahtoa, mutta Anni kävi kahtomassa sen sitten. Sirkko oli kahtoa. Sanoiko, oliko hyvä olla? Oi. No kävi sitä. Mistä no niin, en lähde maksamaan, kun tuota minä olen sen nähdä elävänä. Elävänäkin. Mutta mokoma se olisi ollut kahta, että onko minkä näköinen. Mutta sehän on kaunis siinä se puutarha ja se sairaalarakennus, sinne valkea, ihan kuin kartano semmoinen. Se on iso. Ja iso sairaala, niillä on leipomot ja kaikki erikseen. Että se on hyvin. Niin se oli kyläkö se oli vaan kaupunki? No se on tota... Kauppala. No kyllä Hintaara oli siinä lähellä. Siellä vielä Hintaarassa tekivät hyviä puukenkiä. Se on sitten aika semmoista vähän ruotsalaispienistä. Telkkarissa näyttivät, mikä se on se Suomen vanhin kenkäkauppa, niin siinä niitä vanhoja ei. Puukenkiä, niin nehän oli niin muodikkan näköisiä, nytkin on sen näköisiä kenkiä. Okay. Sellainen peilari olisi kyllä kiva siinä pysyä. Kyllä olisi, mutta en tiedä mihinkä ihmeessä. Se on tässä aina joutunut lähtemään. Ja... Niin. Tuo... Niissähän säily... Tuollakin käytti muun muassa lähdevettä aina lähteeltä hakemaan, niin niissä pellolla säilyi maito ja lähdevesi hirmu kylmänä pitkä. Niin se on. Ne peilat, ne oli. Ihan rojakarjoissa niitä sanovat läkiksi. Joo. Läkki. Maito läkki. Olitteko sitten pitkä sillä pitkärannassa sitten? Asuitteko te? En niin tarkkaan muista, 5-vuotias mie niin kuin pois. No on ne kengät unohtanut sen ikäisen. Mie muistan kaikki siitä, että 5-vuotias. Mikäs luostari se, oliko se Valamo-luostari siinä lähin? Valamo. Silloin se Syväri ja Konevitsa, eikö se Konevitsankin ole siinä aika lähellä? No ei sinne hyvin pitkä matka, mutta se on niin kuin sillä enemmän. Eikö siellä ollut siihen aikaan niitä munkkia enemmänkin ennen kuin oli, sitten? Oli, kun ne viljelivät ihan paljon sillä kaikkea. Joo. Kaikket toivat sinne pitkän rannan torille myötäväksi. Joo. Ne toi, ja minä en muista minkälainen hallikin siellä. Niin. Sekin on Venäjän polveja. Se on vielä semmoista pylypää. Ne kauniita, se on sipuisia, onko? Oi. Niin kuin Helsinginkin se kauppahalli, se on hirmu kaunis, se kaakelilatti ja semmoinen näytti. Ja veistetyt ne. Ja karuselli aina tuli silloin balanssipäivä. Siellä oli tori, kauppia tai paljon niitä kojuja. Sieltä sain niitä voileipiä ostoja. Markalla sain karusellissa. Niekin koettelin vaikka isän tukkoa kampasin, niin en saa markaa, että tein sen karusellin. Niin. 6-vuotiaaksi asti sitten. Mm.
Oliko siellä paljon niitä venäläisiä vai oliko se kansainvälistä, kun Viipurissahan on ollut hirveästi käsityöläisiä maailmalta muualtakin ihmisiä Tämä paljon. oli vähän semmoinen niin kuin... Mikä sana? Tuolla joku tätä rakentaa. Vaalee. Ellei joku lainannut sitten. Ei me oo. Tyhjä välit on aina. En mie tiedä mikä siinä tyhjissä välissä. Niin tuota... Niin Viipuri on ollut hirveän kaunis kaupunki, kun on raitiovaunut ollut. Mutta missä se oli se uki, tuon... Ukin tuo isänsä leipomo, se Bernhardin leipomo. Se oli Saarvalis. Niin. Onko se siinä ihan Viipurin keskustassa? Saari, semmoinen Saarvalis on semmoinen saari vähän niin kuin se Saarvalin saari. En tiedä. Ei siinä ole, se on tuolla, se on tuolla. Ei ole siellä, uskon nyt. No jos oikein rupes penkomaan, niin se voisi siihen. Sillä ei sitten tuossa kaapin sisällä ole. Ei ole kaapin sisällä. Mutta mikä se oli se, kuka se mulle sanoi sen kaun nimenkin, missä se oli se leipomo ollut? Sanoitko se siihen mummo, kun sanoit, että raitiovaunulla oli piässyt? En. Mikä paikka se nyt oli? Jos se on joku muu. Eikö siitä se oli se ukin tuon isän se leipomo? Oliko se ukin isän leipomo ihan oma vai leipomo? Ei. Sehän oli leipurin mestari. Joo. Niin tuota. Varkkaamassa sitten viimeksi. Joo. Silloin kun ne soa-aikaa sitten lähti sieltä Rääkkylältä. Kun se ukki on Rääkkylässä syntynyt vai missä? Ennen ne on lähtenyt. Joo. En. Katoa tarkkaan tuota. Ei ne ole siinä. Ne, tuota, ennen sotiahan se on lähteneet. Viipurissa olivat ja Viipurista, kun ne sitten lähti. Mitäs ukin isän veljien perheitä on tuolla Lappeenrannassa ja siellä päin. Nyt tässä on se Torosten suku. Niin se on iskä sanonut. Onko se Maki menossa? Jo? 20 se kuuluu oleva se tuo Rosa Roslon paistikos. Joo. No kun se sanoo Maurita 20. Määtkö siihen tuota niin sinne? No en tiedä, kunhan katoon. Joo. On se mukava. Siellä olisi mukava käydä siellä Laatokalla ja siellä. Siinä pitäisi olla viikko. Ei se ole ennen sekään pitkänä. Eihän ne ole. Minä muistan, siinä oli Nevallisen valokuvaamo, ihan seuraava piha oli meillä. Puutaloja niinkö? Niin. Ja se oli vielä uusi talo siihen aikaisekin Nevallisen. Sitten tekivät sinne Pitkärantaan, niin ihan meidän, sen, missä me asuttiin sen lähellä tanssilavaan. Ja me aina käytiin sitten siellä lavarannalla kuuntelmassa ja katsomassa, kun ne tanssivat. Eikö siellä ollut niitä valkoisia huviloita, kauniita ja semmoisia paviljonkia ja puutarhoja? No Koivistollahan se ukki meni. Toivon isä on mennyt Koivistolle sitten, joo. Jossa on ollut niitä. Joo. Niin Koivistolle, sillä rannalla. Puhuuko ne sitä karjalan kieltä siellä sillä? Ai tuolla Pitkärannassa, niin. No siellä on kuka puhuu, kuka ei. Joo. Oliko sillä venäjän kielisiä kanssa? En miestään muista.
Railiomaan ja nehän oli sieltä Ruskealan kansakoululta. Siellä olivat asunut. No Niillä se oli ei se ole semmoinen pitkän matkaa tuolta se Ruskealla niin tuosta iso Railiomaan. hirskoulu, semmoinen tosi iso, nätti, oli punainen, niin siitä oli kuva siellä Railiomaajan luona, kun ne perheenä seis. Niilläkin oli ihan iso perhe, mutta ei ole ketään Maijallakaan jäljellä omassa. Vieläkö se on elossa? On, iskä oli nähnyt ja pitäisi käydäkin sillä Maijan luona. Missä se on hoidettu? Sepänkaalla. Ja siis siinä, missä on se palvelu? Niin, siinä. Sielläkö se? Niin. Ja tuota, niin. Mä muistan, kun aina kun Raili nukutti pienenä sohvalla, vieressä oli se karjalan kielellä laulu sitä jo Karjalan kunnalla. Laulu. Lehtipuu. Lehtipuu. Niin. Sillä ja tuota niin, muistan vielä, kun se sillä karjalan kielellä laulu. Tämä on mulle joululahjaksi tosta. Joo. Karjalan kielellä laulu, niin se käki oli käki keellä. Oli hirveästi keetä ja semmoisia sanoja. Ja tuota, niin, se oli niin kaunis laulu, minä aina itkin, kun se päiväunille laulo sitä ja nukutti minun. Ja sitten se Raili, no miten se aina, mikä se niin pahaa mieltä aina, että minun niin on kaunis laulu. Laulu itketti. Ja siihen. En tiedä, miten se on sitten sitä. Se on ollut tuollakin, tuolla aina. Niin se laulu sitä jo se on Karjalan joku kunnalla laulu, lehti pui. Se on pannut sen. Jo Karjalan koivikot tuuhettuu. No, käki kukkuu siellä ja kevät on. Niin sinne mun kaitani niin. Pohjata osoimissa. Joo, mutta se laulu sitä sillä karjalan kielellä. Ei sitä voi laulua sinne. En tiedä, mutta me ei muista niin. Se ihan kun se laulu. Käki kukkuu siellä ja kevät on. Vie sinne mun kaihoni pohjata. Miten se on? Mutta se käköiset, niin. Ne sanoo niin, se on karjalaiset silleen. Käköiset, mutta ei se laulua oikein voi panna siksi. Se on muista, kirppi, se laulu. Niin. Onko se just se sama nainen siinä, mikä kannessa on se kuva? On, se on nuoruuden kuva. Joo. Sehän on. Hyvin. Prinsessa oli legenda jo eläessään, sanovat hänet tunteneet ihmiset. Ja se muita auttoi aina. Niin. Se on Anna Lappalainen, yeah. Oikealta nimeltään. Talon omistaja Aaron Lappalainen oli sydänsavolaisen suurperheen pää. Se on suuren perheen lapsi. Mm. Hän oli syntynyt Kuopiossa vuonna 1822. Aaroni, otapa se syö tuommoisen, niin lämmiten. Joo, oli. Ja ravitsi on kanssa. Se on sitten kermoilla, mulla ei ole. Ai sinne sisälle? Niin. Joo. Lämmitä tuossa mikrossa virti. Otapa se. En. Minä kuuntelen, kun mummo voi. Niin, ja tuota, Aaronin perheeseen syntyi 11 lapsen perheen. No onhan noita. Joista 4 kuoli alle 2-vuotiaana. Hänen pojistaan 2 vanhinta, Aaro ja August, viljelivät maata kotiseudulla. Veljeksistä Jahvetti muutti monien suomalaisten tavoin Amerikkaan. Missä hän ryhtyi varmariksi. Aaronin nuorin poika Antti jäi kotikonnille ja alkoi tehdä suutari ja sepääntöitä. Oli jonkin aikaa hoitajana Neuvonniemen sairaalassa. Muistatko niitä ihmisiä, niitä lääkäriä ja niitä? En sinne lähellä, että en nimiäkään.
kirjakuussa. Ja tyttäret Hilda, Marja ja Anna avioituvat kukin tahoilleen. Isä Aaro jäi leskeksi 47-vuotiaana, kun se isä jäi leskeksi. Ja meni 6 vuotta myöhemmin uusiin naimisiin. Ja tästä liitossa syntyi vielä 5 lasta. Mm. Eli Aaron oli 16 lapsen isä. Onpa noita. Suomen ruhtinaskunnassa oli vuonna 1879 lähti ollut voimassa elinkeinovapaus. Ja eikä Aaronin maattomaksi jäännellä nuorilla Antti poillut näin ollut velvollisuutta mennä toisen palveluksen. Niinpä Antti oli oman itsensä herra, teki suutaria sepän tätä ahkerasti verstalla ja mennyt naisiin. Mm-hmm. Antin vaimo Anna. Se on kautunut nuo jokeilis kenossa. Synnytti heidän toisen lapsensa juhannuksen jälkeen 1896 kesäkuussa. Lapsi oli tyttö samoin kuin 2 vuotta aikaisemmin. Se on tämä 1820. Mm. No lähden nyt, niin. Kato. Lapsi oli tyttö samoin kuin 2 vuotta aiemmin syntynyt esikoispoika oli nimetty Anteeksi. Isän mukaan nimettiin tyttövauva puolestaan Annaksi. Yeah. Maaliskuussa 1898. Yeah. Anna sai vielä pikkuveljen, jonka nimeksi tuli Yrjö. Ja no siinä on niistä. Ja marraskuussa 1898 isä Antti oli käymässä Helsingissä, kun hän juovuspäissään putosi suuren rakennuskaivantoon ja menehtyi kaivannon pohjalla pystyssä olleeseen teräskangen lävistämänä. Anna oli tuolloin vasta 2,5-vuotias, se tyttö, se prinsessa, isänsä humalassa puolella semmoisen kaivantoon, jossa oli semmoinen teräs kangen lävistämänä. Se lävisti sen isän ja Anna oli tuolla vasta 2,5-vuotiaana. Omaisuutta perheellä ei juuri ollut eikä 3 lapsi. Sen työmiehen pahan päivän säästöt olivat järin suuret. No ei varmasti. Ja nuori leskiäiti ei pystynyt ennen huolehtimaan kaikista lapsista ja joutui tekemään tuskallisia ratkaisuja. Lopulta Annan äiti päätti pitää molemmat poikansa luona, mutta antoi ainoan tyttärensä lasten kotiin sen Annan. Ja lasten huostaanottoa kutsuttiin tuolloin elätehoidoksi, joka oli turvattomien lasten huolto. Pyrittiin järjestämään, kuten Annankin tapauksessa yleisin lapsen syy turvattomuuden oli toisen tai molemman vanhempien kuolema tai sairaus. Ja äitissäkin ollut semmoinen turvaton lapsen. Joo. On se mukava, kun jos on itse nähnyt ne ihmiset ja niistä on tehty kirja ja elokuva. Olitko se pitkään siellä sitten? 5 vuotta. Joo. Oliko se kesä vai talviaika? Kesä. Ja tälläkin. Oi, se on kaunis. Ja tälläksin vapuvaattopäivänä Jumala. Se on ollut kauneimmillaan silloin se paikka siellä. Siinähän on. Katsotaanko se joutui se tyttö lasten kotiin, se äiti ja lasten suhe ei oikein milloinkaan tullut oikeaksi. Niin.